You're tough, huh? Fight me, then. Yeah.
No niin, ja sitten toimintaan. Tervepä taas, täältä lähdetään nyt sitten poliisivoimiin. Safety in numbers. We'll be right back.
Onnea, koroneeri saapuu paikalle. Ambulanssiakin tarvittais, mutta mistäs? No niin, ja sieltä saapuu ulias ja ambulanssi. No niin, partneri, uusi kutsu. Calculating route. In 100 yards, turn right. Get out of your vehicle now. Please make a U-turn where safe.